Tämä on Putouksen viikkokatsaus ja minä olen muistanut sinut kipuna kiivaana, suruna sielussain. Ja minä olen odottanut sinua kauan. Minä olen valvonut pitkän yön. Hyvää iltaa. Uusi eurooppalainen kahvikulttuuri on rantautunut Suomeen kovaa vauhtia. Tavanomaisten espresson ja laten rinnalla nähdään yhä monipuolisempia kahvilaatuja sekä uusia tapoja nauttia kahvia. Kahvihuone Oculuksessa voi nauttia suosikkikahvinsa uuden trendin mukaisesti ottamalla ne naamalle. No siis kyllähän ne aromit pääsee parhaiten oikeuksiin, kun ne ruiskutetaan suoraan suun silmien ja nenän alueelle. Se sopii erityisesti vaaleille pahdoille, erittäin semi-bueno. Jokaisella asiakkaalla on oma hienostunut tapa nauttia kahvihetkestään. Kyllä mun mielestä ihmisten kahvijuontitottumukset on muuttunut. Meillä käy tosi paljon trendikkäitä ja kahviin intohimoisesti suhtautuvia asiakkaita. Monipuolisesta tarjonnastaan tunnettu kahvihuone Oculus valittiin vuoden kahvilaksi jo 3. kertaa peräkkäin. Joo, mä tilasin justiinsa tansanialaista alkuperämaa kahvia, joka on pahdettu ennen kuin niitä papuja on ollut edes olemassa ja tislattu sen jälkeen 3 kertaa chinchillan läpi. Ei mitään suurta, mutta ihan ok. Yksi kahvihuoneen erikoisuuksista on mahdollisuus tilata kahvi Ben Zyskowiczin juotavaksi. Olkaa hyvä, kiitos. Kahvihipistelijöiden seuraava suuri trendi on sekin jo tiedossa. On täällä tiskin alla semmonen harvinaisuus, mitä tosi ammattilaiset etsii kynsin ja hampain. Toimiston neukkareista, rakennustyöma. Tämmönen värkki.